se? No on. On se eläin, on se eläin. Hyvä Aleksi! Hyvä jopa tuo! No niin Aleksi, kyllä sä voitat! Kai tää Niklas nyt ottaa kuvaa, kun tossa lukee rei. Älä päästä ohi! Ohi! Älä päästä ohi, Amato! Hyvä! Hyvä, Amato! Joo, kyllä se ottaa, jos tossa lukee. Raskaana siinä on! Päästä ohi! Älä. Selkä! Hyvä! Hae se lapel! Keep tight! Keep tight! Don't let him get the back! Hyvä Aleksi! Taistaja Yamato! Pinta selässä kiinni Aleksi! Keep tight! Pinta selässä kiinni! Hyvä Aleksi! Keep tight! Good, good! Kulkkana vaan! Pinta selkää kiinni Aleksi! Hyvä Yamato, hyvä! Good! Muistatko miten polvet laitetaan Aleksi? Muistat miten polvet laittaa? Älä anna sen hakia mitä jalat ja pois! Tee jalat tiukasti kiinni! Sitten vasen polvi sinne Yamaton polvien väliin! Don't let him pass you. Don't let him pass you. Hyvä. Stand, stand. Good, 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 good. Elä jäs! Kaveri sai 2 pistettä. Elä kato sinne taulun. 4 minutes left, Yamato. You're leading 2-0. On sen Niklas kuvata väliin. Hae se omaa juttu. Yes. Tule hyvä. Pidä se alu. Pidä siellä. Pidä siellä. Puskes. Watch the back. Get up. Watch the back. Selkä. Hei. Yes. Sait pisteet. 2-2. Sulla on 2 etua. Breathe, Yamato, breathe. Really nice shoes, no? Really nice. Got to stop. Patsia, joo. Aleksi, vasen polovi, Yamato, polovien väliin. Arm and sit up on your, with your left hand. Break the grip on your, okay, and now sit up and push. Create space, keep arm. Very good. Otitko sä vaan? Lantio vaan! Lantio kontu! Let him pass you. Whenever you get space. Yes, very good. Yes, good. Good. Take the guard. Break the grip. Hyvä, Aleksi. Almost 3 minutes left. The left hand on his knee. 2.5 minuuttia jäljellä. Ihan rauha. Hyvä Aleksi! Vielas! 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 Jussuu! Sait pisteet! Kävi kipiä! Get your right arm on his face! Yes! Vai kontrolli sillä oikealla käellä! Syvemmällä vaan käsin! 4-2! 4-2! Joo, niputa vaan polvet yhteen! Rauhassa! Kunnon kontrolli ensi. Saatko niputettua polvet? Nipu noin. Ja nyt vasen polvi sinne Yamaton polvien väliin.
Ja about one and a half. Puolitoista minuuttia. Hyvä. Don't let me pass you. Tää on sama, selkä. Ai selkä. Taas maahan vielä. Hyvä. Sivuhalli. Pysy siinä. Vie maas. Vie maassa vielä. Vie maas, vie maas, vie maas, vie maas. Vie siinä. Pitäis tulla. Maahanvientipisteet, tuomari. Älä anna sen kipaa. Pysyt siinä, minuutti Alex, minuutti! Alle minuutti, jaksaa! 50 sekkaa! Rintaselänsä vaan kiinni, rintaselänsä vaan kiinni. Koko ajan rintaselänsä. Escape Yamato, 40 seconds, escape. Stop, Marko. Mitä? Marko. Akin, 35 ja Mato Creed. He's quite tired. Aleksi rauhassa. 37 Jalapa. Räjä sinne. Good, ja Mato Good. Pass. Älä päästä sitä ohi! 20 sekkaa! 20 sekkaa! Älä päästä! Nouse ylös! Take it down! 10! 10! Pysy nyt päällä! 5 seconds! Pysy päällä! 3! Yleisö on hyvä, Aleksi!